nyt tätä määrää. Ja kuule kaikki samalta kiitolliselta asiakkaalta. Kuka se voi olla? Joku hullu varma. Mm. No hullu täytyy ollakin, jos minun ruokiaan käy kiittelemään. Hei, älä muuten haistele niitä. Siellä voi olla vaikka myrkkyä. Herra jesta. Eikö tietsiä, mitä mie luulen? No. Sen täytyy olla joku semmonen ihminen, joka on sokiasta rakastunut minuun. Sokia täytyy... Kuka se on? Mie ymmärrän. Päivä! Päivä! Ai jaa, taas sama lähetti. Niin. Olisikos nyt mun vuoro? Tää on Vappu Niemisä. Siis tämähän on ihan törkeetä, hei. Siis te häiritsette ihmisiä. Voisitko te lähteä ulos? Älä nyt, sä oot ihan pimiä. Onko niin. Täällä joku merkki? No 50 tulee täältä. Ihan! Uudestaan taas, kun löytyy asiaa. Onkohan tää kuule se sama kiitollinen asiakas taas? No kukas muu se voi olla, eikä sanoo, että montaa ihailijaa on. Kato, herran aika, tää on Keijolta. Eikä kuule Keijo on se asiakas, se kiitollinen. Hei, mistä se voisi olla sulle kiitollinen, kun vihaa sua, niin asiakas? Jos se vinnoilee entisestä erottisesta elämästä. Kuule hei, jos se Keijo astuu meidän elämään, niin tiedät sä, mä kuolen, jos se tulee taas. No mut mitä se siunappaas kalvaa? No totta kai se tekee munkin elämän helvetiksi. No älä nyt rupia kirroilemaan, se mitään auta. Nyt meidän pitää lähteä töihin. Kuule mitä tästä tulee? Siis tää on jotain tauheeta, mitä tästä kaikesta taas tulee? Ja muuta virka.